tervehdys vaan kaikille. Mun nimeni on Ashton Beasley, olen tiehöylän kuljettaja. Moni mun tuttu on kysynyt, että mikä ihme semmonen tiehöylä on. No, tässä nyt näytän teille, että mikä tiehöylä on, ja ajattelin näyttää muutama pätkä siitä, että minkälaista on ajaa tiehöylällä ja mitä sillä tehdään. Normaalistihan sillä aina sorateitä tasoitetaan kuopista ja asfalttipohjia tehdään, ja tiehöylällä on vaikka mitä mahdollisuutta mitä voi tehdä. Ei muuta kuin hyvät katseluhetket. No niin, tässä näkyy täällä tiehöylässä niin näitä ohjauslaitteita. Ratti tietysti, ja sit siinä on noin mittarit, kierroslukumittari ja vaihteistokierrokset ja sitten myöskin nopeusmittari. Ja sitten tosta näkyy noin mustat vivut molemmilla puolella. Niillä ohjataan emäterään kallistusta ja ylös ja alas ja sitten myöskin puskulevyn toiminta, mikä on tuolla edessä. Toi puskulevy. Niin. Tuossa näkyy muuten, tuossa edessä on kaksi tommoista keltaista säiliöä. Ne on tommosia typpisäiliöitä, että silloin kun laitetaan emäterä kelluntaan, niin, joka tapahtuu näistä napeista, niin silloin se voi antaa vähän painetta sille terälle. Sitä käytetään talvella silloin, kun poistaa jäätä. Sitten täällä ylhäällä on myöskin näitä ohjauslaitteita, vaihteistopaine ja polttoainemittari ja moottoripaine ja tuntimittari ja myöskin volttimäärä, paljonko akussa on vielä mehua ja ilmanpaineet ja varoituspalot siinä on. Käsijarru päällä tällä hetkellä. Sitten täällä sivulla on sitten vielä tasauspyörälukko ja karhen levityslukko ja sitten on tämmöisiä ylimääräisiä ja sitten on nämä kaikki valot ja myöskin toi keskusvoitelu ja ilman puhalli. Ja tässä on tämmönen Clark-vaihteisto ja siinä on 5 pykälää eteenpäin ja 3 peruutusvaihdetta ja käsijarru siinä. Että tämmönen tää on tää tiehöylä hytti. Paras höyläystulos tulee silloin, kun malta ajaa mahdollisimman hitaasti, ettei tuu näitä niin sanottuja nimismiehen kiharoita. Mennään ihan hiljaa vaan ajetaan ja ykkösvaihteella ja tasaperälukko kiinni, ettei ruveta ruopimaan. Ja ihan semmosia pieniä korjausliikkeitä, ei mitään isompia. Ihan vaan pieniä karheutta ja se ajetaan niinku siellä ajettuisi terää siinä keskellä sitä ja saadaan levitettyä tänne sivulle vähän sitä tavaraa. Tää niinku ajetaan takaisin, mutta jätetään niinku keskelle tietä selkä ja nyt se on siinä 2%, että siinä mä oon se yrittänyt pitää tää tiekallistus, että vesi valuu sitten ohi suurin piirtein. Kuorma-autolla ei paljon tämmöisiä kaarteita tehdä. Onnistuu ainoastaan höylää tämmönen. Se on aina sisäkaarteista aina lähtee kaikki tavara pois, niin se täytyy sitten ajaa takaisin uudestaan sinne. Ton näköinen sitten se kaare on sit kun se on valmis. Se on ihan eri näköinen.
niin, tie tuli valmiiksi tässä. Se on nyt niinku pöytä. Ei enää tekari mene poskeen, kun tällä tiellä ajelee. Että siinä on hyvä 2% kallistus, niin johtaa hyvin vedet tonne ojaan. Ja se on hyvä, niin kuin tässä ojan vieressäkin niin näkyy, niin ei ole jäänyt mitään karhetta siihen kasvattaa nurmikkoa, niin silloin se vesi valuu tuolta ojasta nätisti sitten tonne tieltä tonne ojaan. Ja kun siinä on se 2% kallistus siinä tien selässä, niin silloin se vesi valuu sinne oikeaan kohtaan. Kyllä mä nyt annan tälle siunauksen ja niin toivotan autoilijat tervetulleeksi, että nyt taas pääsee. Mutta semmonen toivomus mulla olisi tiehöyläkuljettajana, että ei ajettaisi niin kova, että pölyä lentäisi ja sitten ei tulisi niitä nimismiehen kiharoita, niin kannattaa, vaikka tie kunnossa onkin, niin ajaa vähän hiljemmin, niin silloin se pysyy vähän kauemmin paremmassa kunnossa. Ja tämmönen tiehöylän kuljettajan arkeen. No niin, taas tuli yksi tie tehtyä. Ei muuta kuin pistää vaihde kaakko. Ja lähdetään kotiin päin.